Kuuletpa, mitä nää oot mietitty tuosta Suomen olympia jääkiekko voitosta, kun ne on nyt siellä lumisatteessa kaikki siellä stadion. Kuinka se sinua sykähytti? Minua ei kuule sykähytti. No, tai siis minua sykähytti kauheasti, kun se hyviä perunaa. Ei, kun ei siellä päin pelaa, kun he, tuota, kuunteletko nää ollenkaan tämä, jos sanoo? Niin, onks nää onnellinen, kun Kerttu Niskanen voitti? Onko? Eihän kissat hiihä. Ei ne hiihä.